Joo, hei vaan kaikille. Tuon terveiset Tampereelta ja Pirkanmaalta. Olen tosiaan Luosmalan Marika ja tällä hetkellä ikäneuvoprojektissa projektisuunnittelijana. Eli ikäneuvossa me kehitetään Pirkanmaalla kaapumallin mukaista yhteistä neuvonnan ja asiakasohjauksen toimintamallia Pirkanmaalle. Mutta sitten mun vakivirkani on tuolla Tampereen kaupungilla asiakasohjauksessa, eli siellä sitten on myös tätä Rain hyödyntämistä miettinyt sitten jo pitempään. Eli Tampereellahan meillä asiakasohjausmalli on kohta 10 vuotta ollut käytössä. Ja tosiaan, kun Tampereelta pyydettiin kommenttipuheenvuoroa tämän vertailu- ja palautetietokannan käyttöön, niin me sitä siinä yhdessä asiakasohjauspäällikkö Kaisa Taimin kanssa. Ja sitten myöskin tässä meidän ikäneuvossa on muutama muukin Pirkanmaan kunnan henkilöstö ollut. Että yhdessä sitä vähän katsottu ja tosiaan mietitty näitä kommentteja sitten, että minkälaisia näkemyksiä ja toisaalta toiveita meillä sitten tämän suhteen on. Et ylipäätään nähtiin hirveän tärkeänä ja mielenkiintoisena tämmöinen palautetietokanta. Eli antaa kyllä juuri sitä tärkeää tietoa, että mihin palvelutarpeen arviointi on johtanut ja hoidetaanko asiakkaita niin sanotusti yli vai ali ja onko ratkaisut tasapuolisia sitten eri alueilla samantyyppisissä tilanteissa. Mutta sitten tosiaan muutama semmoinen kehitysehdotus ja kritiikkikin meillä on antaa, ja ehkä suurin niistä kohdistuu sit siihen, että tässä oli nimenomaan Rice Greener-arvioinneista koottu näitä tietoja. Eli Rice Greeneria ainakin meidän kokemuksen mukaan sitä käytetään hyvin erilaisissa asiakastilanteissa, että jossakin sitä käytetään ihan tämmöisissä hyvinvointia, terveyttä tukevissa kotikäynneissä, sitten jonkin verran ensivaiheen palvelutarpeen arvioinnissa, omaishoidon tuen niin kuin kriteereiden täyttymistä arvioitaessa ja sitten toisaalta taas SAS-toiminnassa, eli kun mietitään, että täyttyykö kriteerit ja onko asiakas oikeutettu sitten näihin ympärivuorokautisiin asumispalveluihin. Eli hirveän erilaisissa kohtaa asiakastilannetta, ja kun nyt ainakaan ei löydetty sitä semmoista, että miten nämä asiakkaat tuolta erottelisi, eli missä kohtaa, minkä takia tämä arviointi on tehty, niin ne ei ole kauheankaan vertailukelpoisia sitten keskenään vielä tällä hetkellä. Ja tosiaan esimerkiksi Tampereen osalta siellä meillä Rice Greener on kyllä käytössä, mutta lukuja ja asiakkaita, joille arvioidut on tehty, siellä oli hirveän vähän. Ja syy siihen löytyy siinä, että meillä on ainakin tällä hetkellä tehty nyt semmoinen linjaus, että Rice Greener-arviointia tehdään lähinnä silloin, kun asiakas on menossa SASSiin ja tarvitaan sinne RAI-arviointi niissä tilanteissa, kun hänelle ei ole kotihoitoa. Eli muuten kuitenkin pääsääntöisesti asiakasohjauksessakin käytetään sitä kotihoidon tekemää RAI-HC-arviointia ja sitä tulkitaan eteenpäin. Eli sen takia olisi nähty mielenkiintoisempana se, että tässä olisi käytetty näitä RAI-HC-arviointeja tässä vertailutietokannassa. Ja sitten muutama sana siitä, minkä takia Tampereella tämmöiseen linjaukseen on päädytty. Ja aika monessa muussakin Pirkanmaan kunnassa, mitä nyt on tuon ikäneuvon puitteissa katsottu, niin nähty se ongelmallisena, että siinä on vähän päällekkäistä työtä, eli screener-arviointi, jos tehdään palvelutarpeen arviointitilanteessa ja sitten kotihoito alkaa. Ja muutaman viikon päästä sitten tehdään se RAI-HC-arviointi, niin nämä ei kuitenkaan keskustele keskenään, vaan siinä tulee sitten tehtyä sellaista päällekkäistä työtä, ja niitä ei pysty myöskään suoraan arvioimaan keskenään niitä tuloksia. Ja sitten toisaalta screener on koettu myöskin hirveän raskaana ikäihmisille siinä ensimmäisellä arviointikäynnillä. Eli jos se tehdään alusta loppuun, niin kyllä siinä on aika poikki niin ikäihminen kuin asiakas ja ikäihminen kuin omaiset ja sitten ihan asiakasohjaajakin. Eli sitten ei niitä paukkuja kyllä välttämättä riitä enää miettimään, että mitä ne ratkaisut on, mitkä tämän ihmisen kohdalla on tärkeitä ja hänen toiveitteensa mukaisia. Eli sen takia on lähdetty ennemminkin tämmöisellä ratkaisukeskeisellä lähestymistavalla, jossa toki niin kuin selvitetään palvelutarpeen arvioinnissa hyvin samat elementit kuin RAI-arvioinnissa on, mutta ei tehdä kuitenkaan ihan näin strukturoidusti siinä kohtaa. Ja kolmanneksi nähty, että se kotihoidon tekemänä se RAI-HC-arviointi on sitten kuitenkin luotettavampi ja totuudenmukaisempi, kun kotihoito tuntee tämän asiakkaan. Ja sitten he pystyvät myöskin oikeasti seuraamaan sen viikon ja kolmen päivän ajan sitä vointia, eikä se ole vain sitä kyselyä, että miten on viimeiset kolme päivää mennyt. Eli tällä tavalla saadaan myös se jatko sitten paremmaksi, koska yksi tärkeä asia, mikä nähdään, niin just se seuranta-arvioinnit, että mitä tämä tilanne on muuttunut edellisestä arvioinnista, niin ne olisi semmoisia hirveän hyödyllistä tietoa saada sitten myöskin tähän vertailutietokantaan mukaan.
Mutta tosiaan tällä hetkellä meillä on se linjaus, että screeneriä ei siinä palvelutarpeen arviointitilanteessa juurikaan käytetä, mutta tietysti mielenkiinnolla odotetaan, että olisiko se osittaisarviointi tai ehkä tämä RAI-CA semmoinen, että mitä sitten tulevaisuudessa voisi käyttää. Nähdään kuitenkin hirveän tärkeänä se, että olisi tämmöistä tasalaatuista ja luotettavaa mittaria siitä palvelutarpeen arviointitilanteesta. No sitten myöskin olemme hirveän kiinnostunut siitä että mihin ratkaisuihin tämä palvelutarpeen arviointi johti, niin kuin Matti tuossa sanoi. Ja tätä on esimerkiksi siinä ikäneuvon puitteissa nyt kovasti seurattukin. Eli meillä on ihan tämmöinen seurantataulukko, että mihin nämä palvelutarpeen arvioinnit, minkälaisiin erilaisiin ratkaisuihin ne on johtanut. Että todellakaan kaikki ei ole sitä kunnallista kotihoitoa. Mutta just tämä ongelma tietysti on nyt se, että kun nämä tiedot tulee kaikki vähän eri järjestelmistä, että tässä mun ymmärtääkseni oli käytetty Hilmoa siinä, että mihin nämä sitten on johtanut, millaisiin ratkaisuihin, mutta Hilmon ongelmahan tietenkin on se, että kun ne tehdään vain kerran vuodessa, niin siinä on matkan varrella saattanut tapahtua aika paljonkin asioita, eli se olisi erityisen kiinnostavaa, että mihin palveluihin heti tämän palveluihin tai ratkaisuihin, niin heti tämän palvelutarpeen arvioinnin jälkeen on päädytty. Ja tosiaan toinen semmoinen tärkeä asia meillä, mitä mietittiin jo etukäteen, on juuri tämä, että ei pohdita vain pelkkiä palveluita, vaan nimenomaan sitä, että mikä olisi se ratkaisu, mikä sitä ikäihmistä auttaisi. Ja että löydettäisiin ne semmoiset piilevät ongelmat taustalla, mikä siellä on, mikä sen toimintakyvyn vajeen tekee. Ja se, että pystyttäisiin sitten näihin puuttumaan, kuntoutus keskittää oikeaan aikaan ja on myöskin Tampereella ikäneuvossa kehitetty vähän näitä tämmöisiä menetelmiä, että miten me pystytään sitä RAIta hyödyntämään mahdollisimman hyvin siinä niiden ongelmien tunnistamisessa. Eli tässä on tehty esimerkiksi sitä moniammatillista geriatrista arviointia, että se tehtäisiin uusille kotihoidon asiakkaille, taikka sitten vielä vähän varhaisemmassa vaiheessa, kun tunnistetaan niitä piileviä ongelmia olevan taustalla. Ja siinä niin kuin hyödynnettäisiin RAI-tietoa, totta kai sinne tulee paljon tietoa toimintakyvystä, mutta sitten siihen yhdistetään myös, että geriatri katsoo ja fysioterapeutti tekee oman osionsa, eli se semmoinen moniammatillinen pohdinta, että miten tämän ihmisen asioihin sitten näihin ongelmiin päästäisiin pureutumaan ja taustalla oleviin syihin. Toinen, mitä me on Tampereella mietitty, on sitten tämä tämmöinen ympärivuorokautisen hoitoon joutumisen riskiä kuvaava riskimittari, ja siinäkin on RAI-tietoja hyödynnetty, mutta sitten sen lisäksi päivystyskäyntejä, sairaalajaksoja ja tämän tyyppisiä asioita. Ja nähty, että niin kuin olisi hirveän hyödyllistä, että juuri tässä olisi sitten ne sellaiset seuranta-arvioinnit, että muuttuuko tilanne. Ja ne voisi sitten usein olla vähän nopeamminkin kuin sen puolen vuoden päästä. Eli semmoisia, mitä nähty, että tässä varmaan semmoisia tulevaisuuden kehittämismahdollisuuksia olisi just se, että se tietotekniikka hyödyntäisi enemmän niitä, että kun tunnistetaan tietynlainen tilanne, vaikka se just se tietynlainen MAPLE-luokitus, niin sieltä tulisi jo automaattisesti sellaisia tsekkauslistoja työntekijälle, jotka muistuttaisivat, että onko nämä asiat tarkistettu, että voisiko tällaisesta olla, tai että pohditaan tämmöisiä ratkaisuja tai tämmöisiä palveluita. Että olisi just se semmoinen, koska ikuisuusongelmahan johdolla on aina se, että asia on paljon muistettavana, ihmiset on inhimillisiä ja on uusia työntekijöitä, on kokeneempia työntekijöitä, eli huomataanko aina kaikki ne ratkaisut. Eli mitä enemmän me saataisiin tässä niin kuin tietotekniikka ja tekoäly hyödyntämään sitä, että tulisi näitä tämmöisiä muistutuksia, jotka ei tokikaan ohjaa kaikkea, mutta että siitä tulisi sitten tarkistettua ne tietyt asiat. Ja just tämä vertailutietokanta varmasti tämmöiseen toisi niin kuin paljon mahdollisuuksia, mutta tosiaan tietysti pientä kehitystyötä vielä vaatii, tai ainakaan me ei sieltä löydetty ihan niitä kaikkia tietoja, mitä me niin kuin tällä hetkellä toivottiin. Mutta tosiaan hyvä alku ja jatkokehittämistä. Tässä oli muutamia terveisiä. Kiitoksia.